Tilannetietoa Ratapemarista. Tuossa viimeksi nähtiin, että moottorin korvakkeet, se mihin vaihelaatikko tulee kiinni, on täysin tuhottu. Mä en edes onnistu saamaan katkennutta ruuvia sieltä pois. Mulla ei ole tässä vaiheessa mitään muuta keinoa kuin ottaa tuo koko kone pois. Ja asiaa nyt ei kannata ehkä enempää tässä miettiä, vaan ottaa se vaan. Se todennäköisesti ei edes ole niin iso juttu, kun sitä tässä ajattelee. Eli aletaan hommiin. Alright. Siinä olisi kone nyt tollasessa asennossa. Tukevasti, ainakin tarpeeksi tukevasti siinä. Tällaisessa asennossa mä ajattelin pystyä tämän koko homma hoitamaan. Mistäs me aloitettais? Varmaan ekana kokeillaan vielä hitsata tätä. Hitsataan siihen ruuvi. Vähän ehkä nyt paremmin pystytään tekemään. Sen jälkeen
meidän pitää alkaa vähän tätä alumiinihitsausta harjoittelemaan. Tuossa on aika paljon täyttämistä nimittäin. Pitää varmaan ajaa joku railo siihen. Sama juttu täällä. Siihen meillä nyt on palikka olemassa. Sielläkin on täyttämistä. Tämän vuoksi täytyy ottaa myös öljypohja tuosta pois paikalta, ei tätä muuten saa kunnolla. Ei se muuten onnistu. Joo, eli otetaan öljypohja tuosta pois. Joo. Okei, aloitellaan siitä. Luulen, että ton tikin mä otan heti tähän valmiiksi ja rupean sillä muutenkin hoitamaan. Muistaakseni mulla on vielä yksi tollanen hitsimutteri olemassa, niin kokeillaan vielä se kiinni. Jos se ei onnistu, niin sitten porataan se. Ja onneksi on tehty niin, että nämä kaikki ruuvit menee läpi, eli nämä ei mene minnekään lohkoon sillä lailla, että ne jäisi sinne sisään. Se olisi paljon vaikeampi juttu. Kun tämä menee läpi, niin tässä on ihan toivoakin. No niin, samalla taustalla siellä saa pauhata toi lähetys Irlannista. Siinä on nyt viimeisen kerran yritän vielä tuolla mutterilla sen. Se on nyt ihan huolella siihen paistettu. Jos ei nyt lähde, niin sitten ainoa vaihtoehto on se poraaminen. Ei, kyllä se on niin kunnolla tuohon juuttunut, että ei mitään toivoa. Vaikka sen tuohon kunnolla paistoin kiinni tuon hitsimutterin, niin se vaan katkee aina tosta. Okei, tuota pitäisi lähteä nyt täyttämään. Eli siitä pitäisi tulla samanlainen kuin täällä toisella puolellakin on. Eli se on sahattu tosta nyt kahtia. Syystä tai toisesta ei varmaan ole saatu ruuvia sieltä pois. Tuossa on tommonen kupariputki. En tiedä toimiiko tää nyt yhtään niin kuin mä ajattelen, että mä sen ympärille pystyisin alkaa rakentamaan tuohon semmoista kannasta. Ja saisin ton putken tosta pois vielä. En tiedä yhtään. Niin, ja hauskaa tietenkin se tässä, että tää on ensimmäinen kerta, kun mä hitsaan alumiinia. No joo, se tavallaan lähti niinku tossa onnistumaan jo. Mutta sitten toi aloitus meni vähän sillä kehnosti, eli se ei näytä kovin hyvältä toi reikä tuolta sisäpuolelta. Me tehdään sillä tavalla, että me vedetään rälläkällä vielä nää tästä pois ja aloitetaan alusta. Niin mä luulen, että se lähtee tosta paremmin. Mutta selvästi tää kupariholkki homma tässä toimii ihan ok, eli se ei tartu siihen ja sitä vasten pystytään vähän muotoilemaan tota. Okei, uusi yritys näyttää tältä. Tässä välissä voitaisiin taas toi kupariholkki napata pois ja katsoa, kuin on käynyt. Muuten aika tyytyväinen tohon.
Luulen, että se olisi aika hyvä. Sitten siihen porataan sopiva reikä ja lyö helikoili sisään. Tällaisella poralla se pitäisi tosta nyt porata. Yritetään ensin saada vähän tota reikää jyrsittyä pyöreämmäksi, koska jos mä nyt lähden tällä poraamaan, niin tää reikä siirtyy todennäköisesti tonne päin. No nyt on se alkukierre tonne tehty. Näytti onnistuvan aika hyvin, vaikka mä sitä vähän pelkäsin, että riittääkö siinä tuo materiaali. Sitten pitäisi löydä tästä Bilteman sarjasta toi insertti sisään ja pyöritetään se paikalle. Se näyttäisi nyt onnistuvan ihan hyvin. Tällä tavalla jatketaan nämä kaikki muutkin. Toikin. Tämän vuoksi joudutaan ottaa öljypohja pois, koska se menee tonne kulmaan. Tuonnekin hitsaamista. Siellä on kierteet kunnossa nyt. Seuraavaksi siirrytään tähän. Tää piti ihan erikseen. Tää on muuten tämmöistä toistoa, mutta kuvata vielä. Siihen on nätisti joku laittanut jonkun pakkelin vielä tai massan päälle, ettei se näkyisi siitä. No sitten viimeinen korvake. Periaatteessa, jos mä vähän viistän tota öljypohjaa pois, niin mä saisin sen korjattua ilman irrottamatta tätä öljypohjaa, mutta niin kuin siinä joku jo vinkkailikin siitä öljypumpun mutterin löystymisongelmasta näissä moottoreissa, niin nythän olisi niin kuin se paikka katsoa se kuntoon. Mä tutustuin siihen vähän, siinä on jotain sellaista, että varsinkin driftingissä, kun kierrokset nousee ja laskee, niin näissä moottoreissa semmoista ongelmaa, että öljypumpun päästä se mutteri löystyy ja kun se tipahtaa, niin öljynpaineetkin droppaa. Ei se paljon tätä viivästyttäisi. Otetaan se auki. No joo, eihän siinä mitään ihmeellistä. Näkyykö? Se on toi ruuvi. Tää ei oikeastaan näytä mitenkään niin erikoiselta eikä pahalta. Eikä öljypohjassakaan näyttänyt olevan mitään ihmeempää lastua.
Kyllä se varmaan ihan välttää tossa. Hiotaan tasaiseksi, että tehdään siihenkin se kierre. Suhteellisen nättiä toi alumiini on kuitenkin hitsata. En ole tosiaan ennen koskaan kokeillutkaan. Se saatiin nyt korjattua, mitä tässä, minkä takia tämä alun perin tämä moottori irrotettiin, eli kaikki ruuvit. Kaikilla ruuveilla on nyt paikka ja uudet pultit siinä. Kaikki menee hienosti, mutta tässä keksii kaikkea muutakin, mitä samalla kannattaa tehdä. Annetaan hupu edelleen olla vielä paikallaan, kun meillä ei sitä tiivistettä. Eli toi ruuvi pitäisi varmistaa. Semmoista mulla on kerrottu, että näissä moottoreissa saattaa irrota. Näitä olisi saatavilla ainakin jossakin Amerikassa semmosia valmiiksi, jos on jo reikä tossa ja lankakin valmiina, mutta sitä ei nyt jäädä odottaa, niin mä ajattelin kokeilla porata tästä sen nyt vaan. Irlannin kisa siinä pauhaa taustalla. Täytyy seurata, miten Rovanperällä menee. Joo, reiän poraaminen onnistui yllättävän hyvin ja tässä on rosterilankaa ja koitetaan tehdä mahdollisimman hyvä sidonta tonne. Öljypohja on siinä pestynä. Otetaan tässä välissä nyt tää kampiakselin päätystefa vielä pois. Ja saadaan muutenkin tää huppu purkaa ja kaikki tiivisteet on nyt haettuna, niin saadaan lyödä toi kasaan. Tämä on ainakin asennettu niin, että se on niin kuin lähestulkoon tässä tasalla. Eli tiiviste on tuossa ihan tämän reunan tasalla. En tiedä, kuuluisiko sen olla ihan vähän oikeastaan syvemmällä. Tämä laittamisenkin on olemassa semmonen erikoistyökalu, mutta ei nyt sellaista se tule olemaan. Uskoisin, että se on ihan hyvä näin. Onneksi ei ihan vielä tullut laitettua kiinni. Huomasin, että tuo mun hitsausjälki tossa, se ihan vähän jättäisi öljypohjaa tuolta kantamaan. Täytyy suojata tota vähän ja hioa pois toi.
Joo, ei satu olemaan semmoista momenttia vainta, millä tai joku 10 newtonia, niin vähän ei mun momenttiavaimella tehdä saajakaan. Tätä mä katsoin, että olisi hyvä saada, kun tää kiristetään kuitenkin siihen vaihelaatikkoon, niin jonkin verran on pelivaraa, se tuossa liikkuu niin kuin tuo öljypohja, niin yritetään nyt saada linjattua se tohon, ettei se purista sitten jotenkin halki vaikka tätä juttua. No niin, rannen momentilla se 10 newtonia löytyy. Tuosta jopa asennukseen muuten tulee tämmönen työkalu aina mukana, että se tuohon asettuu. Niin joo, muuten me voitais kääntää tämä, mutta pitäisikö me yrittää tässä vaiheessa saada toi laakeri pois. Netistä löytyy semmosia vinkkejä, että panna märkiä papereita tai käytännössä vettä tuonne niin paljon, että sitten sopivalla jollain pultilla tosta lyödään, niin se paine niinku löisi ton laakeri ulos. Kokeillaan vaikka sellaista. Ei näytä oikein tää konsti toimiva. Tuohan on ruostunut sinne varmasti nyt kiinni. Niinpä hankalaksi. Täytyy pari kertaa yrittää vielä ja sitten virittää jotain ulosvetäjää tai liukuvasaraa tuohon. No kyllähän se sieltä tuli, vaikka tiukassa oli. Toivottavasti ei haitallisessa määrin vettä mennyt näistä läpi. Mä yritin kyllä näitä suojella ja kuivailla, ettei menisi vettä tonne moottorin sisälle. Sitten sitä oltais varmaan valmiit kääntämään toi kone oikein päin. Joo, näillä se ainakin ihan kohtuu ok onnistui tuo kääntäminen noilla kuormaliinoilla ja ideana tässä on vähän sellainen, että jos yksi pettäisi, niin tämä koko juttu ei tosta rojahda alas, eli 4 kuormaliinalla tai 3 sitä tosta ohjaltaisi. Pakosarjaankin ollaan tiivisteet saamassa tänään. Lisäksi ne holkit, mitkä tulee tänne, jotka ohjaa sen vaihdelaatikon kohdalleen, nekin pitäisi olla matkahuollon mukaan jo ihan Helsingissä ja odottaa, että ne tulee pakettiautomaattiin. Sitten pitäisi olla varmaan toistaiseksi kaikki osat, mitä tähän tarvitaan. Niin joo, tääkin, en tiedä näkyykö paljastu, että tämähän on ollut tällainen, tää toinen moottori kiinnike. Tää toinen mä tiedän jo, koska tää on se mikä tuli sieltä purkaamolta, eli mä oon ton jo tarkistanut, mutta joku tästä nyt laskee, että kuinka monella kiinnitysruuvilla tää koko moottori ja vaihdelaatikko täällä on ollut kiinni, niin aiemmilta videoltahan, eli toi toinen moottori korvakehan oli kokonaan halki, eli se oli täysin irti täältä. Jos tääkin on ollut tällainen, ja lisäksi vaihdelaatikon takakannakkeesta puuttu toinen mutteri kokonaan. Se on se moottori tässä niin kuin omalla painollaan maannut ja ollut sillä yhdellä ruuvilla käytännössä kiinni tuolta takaa.
Seuraavana olisi tuo kytkimen kokoaminen. Tässä designissa on nämä hampaat on vaan tosi niin kuin terävä reunasieli. Eli sen täytyy osua todella tarkkaan tuohon niin kuin kohdalleen tuohon pooreille, että se menee paikalleen. Edes niin kuin tässä mä en meinaa sitä saada millään menemään tonne kohdalleen. Ja sitten kun se menee ihan helposti noin. Mutta se täytyy osua kyllä hyvin. On tämmönen Biltema, tää keskitystyökalu. Se nyt on ton verran väliä. Painelaakeri. Tää tuli jo tarkistettua kertaalleen. Tänkin mä olisin Bemarin osana mieluummin ottanut, mutta ja ajattelin vähän, että tää olisi niinku rikki, kun tää on tällainen. Mutta sen tuli tarkistettua, että ainakin tässä Swagin designissa se nyt kuuluu olla tällainen. En tiedä. Vähän epäilyttävä oloinen, mutta varmaan Bemari olisi ollut. Se sinne sitten vaan. Mites se nyt meni sinne? No pitää katsoa se kunnolla. No niin, onkohan sitä nyt muistanut kaiken, eli kytkin. Pitäisi nyt olla parhaan mukaan keskitetty. Siellä on laakerit ja toi haarukka ja kaikki paikallaan. Ja peltilätkäkin. No joo. Sitten varmaan lähdetään yrittää laittaa askia tosta paikalle. Ei tarvinnut vaihtaa tätä tyynyä, mikä tuolla välissä on. Se näytti tosi hyvältä. On tässä jonkunlainen välyys, mutta luulen, että se on ihan hyvä silti. Siinä olisi muuten nyt kaikki valmiina, mutta pakosarjat, niihinkin tiivisteet nyt on uudet, niin saadaan löydä paikalle ja varmasti huomenna aletaan laittaa sitten konetta paikalleen. Kohta päästään laittaa konetta jo takaisin paikalleen. Huomasin tuossa, kun se on nokalaa ollut, niin mä oon ihan vähän huolissaan tuosta öljyvuodosta. Se ei tullut täältä korkin kautta, vaan se on jostain täältä. Tän venttiilikopaan varmaan tiivisteistä. Se mahdollisesti kertoo siitä, että siellä on myös imuvuotoja sitten, mikä on varmaan aika tyypillinen juttu näissä. Mutta se saadaan vaihdettua tuossa myöhemminkin aivan helpolla sitten. Täytyy laittaa ostoslistalle. Seuraavaksi pitäisi löydä nämä pakosarjat paikalleen. Tässä aikataulussa nythän olisi ollut hyvä hetki, joku viritys, kiva peltisarja juttu tähän nyt sitten saada, mutta tällä aikataululla en semmoista onnistunut saamaan. Myöhemminkin se onnistuu, mutta se on vähän vaikeampaa. Silloin muistaakseni ainakin toi moottori kiinnityspiste pitää erottaa ja ehkä vähän moottori jotenkin
jotenkin tukea siinä. Onnistuu myöhemminkin. Ennen kuin lyödään moottori paikalleen, niin tähän meillä nyt on taas tällainen toprani. Eikö se näyttäisi aika samalta? Mikä sieltä tipahti jo? Tällainen. Joo. Kuuluuko tänne laittaa nesteet sisälle? Viime hetken tarkistukset vielä ennen kuin lyödään kone paikalleen. Kaipa nämä kaikki kaapelit paikkaansa löytää, ei ne väärin tonne menekään. Tuohon mä laitoin vielä, tämän muistan, että se oli jossain tässä. Näin kai, suojaa ehkä noita kaapeleita. Onko niin tarpeellista? Pitää toivoa, että kaikki on muistettu. Ei olisi kovin kiva ottaa sitä heti pois tuolta. Eiköhän siinä ole suurin piirtein kaikki. Laitetaan kone paikalleen vaan. Kone on paikallaan. Toivottavasti laitettiin se oikein päin sinne eikä muutakaan unohdettu tässä matkan varrella. Ei ihan helppo näin yksin. Tässä ne mukavasti sujuu lomapäivät autoalla pötkötellessä. Nyt on tiistai. Lauantaiksi pitää saada autoa jo.
jää aina varaosia näistä remonteista ja tämä tiedän, että on oleellinen osa. Se on näitä vesiletkujen pikasokkia. Tarkistin kaikki paikat, että joka paikasta pitäisi olla se sokka. Paitsi tuolla kannen takana kauimmainen putki, mikä sinne menee. Sitä niin kuin peilillä sen tosta näkee, että mistä se puuttuu. Eli tuossa se on. Käsivoimista nyt ei yhdellä kädellä mä en saa vedettyä. Se on niin juuttunut, että ne saa sitä pois, jolloin mä saisin sen soka siihen helposti. Nyt se täytyy yrittää sokkona saada sinne. Muuten voisi käydä niin, että se irtoo sitten kuitenkin jossain paineessa ja ajossa tossa. No joo, pari tuntia myöhemmin niin viimeisen sokka on nyt siellä paikallaan. Tällaiset asiat jää helposti mua vaivaamaan. Mä en pysty antaa se asian olla, kun mä tiedän, että se saattaa sieltä pettää ja se on pakko saada. Mä yritin sitä vuorotellen irrottaa sitä letkua ja vuorotellen laittaa sokkaa paikalleen, mutta irti se ei lähtenyt. Ja nyt se sokka siellä on. Jes, siirrytään nyt auton alle. On paljon mukavampi tehdä loppuun sähköt ja sun muut tässä, kun saadaan laskettua tää alas. Sitten vielä sähköt, eli tää purkki ja muut moottorisähköt kuntoon ja nesteet sisällä. Okei, totuuden hetket. Nesteet on lisätty öljykoneessa. Katoin vielä ton ohjaustehostimen nesteet. Sehän tuossa vähän vuotaa tää korkki ilmeisesti, kun se oli tuossa kallellaan. Sähköt pitäisi olla kunnossa, kaikki liittimet paikallaan ja avataan ovea. Sammuttimetkin on, jos sattuu jotain vahinkoa. Ja siinä vaihteet vaan päälle. Ja otetaan käyntiin. Nämä nesteet on sitä jäähdytysnestettä, joka tuli ilmatessa, mutta ei näyttäisi tippuvan mitään. Jossakin haisee vähän palaneelle, mutta joku kärryää. Olla noin pakosarjan tiivisteet tai sitten tässä pakoputkessakin oli myös tippu niihin päälle jotain esteitä silloin, tuosta asettuu, niin ehkä tässä huomenna loppu tuossa jo.
No tuossa muitte sitä. Ja sille tuli vähän bensa haisee. Joo, bensaletku on kokonaan tuolta irti. Mä laitoin huonosti varmasti sen liittimeen. No niin, bensaletku on kunnossa. Nyt on testattu, että se siellä pysyy kunnolla ja se liitin on niin kuin oikein. En vaan osannut laittaa sitä oikein. No joo, se oli semmonen videosarja kytkimen korjailusta. Tulevilla videoilla nähdään, päästäänkö sinne radalle vai ei. Tämä ensimmäinen yritys tässä tyrehtyikin, mutta eiköhän tässä ole tarpeeksi materiaalia tällä kertaa. Kiitos ja tilaa kanava.